ja täällä on vähän erityyppiset tiet, ehkä mitä Pohjanmaalla tuo Seinäjoen nurkilla. Vauhikkuutta löytyy, mutta sitten on teknisiäkin osuuksia, että mielenkiintoinen haastava reitti luvassa. Ennakkotestit on ollut hyvät ja auto ollaan pieniä muutoksia tehty, toivotaan, että ne on mennyt eteenpäin. Ei muuta kuin lähdetään hyökkämään ja tekemään ehjää suoritusta, täytyy toivoa, ettei kuskilla tee mitään munauksia. Oikein helppo. Jatkuu pikkunyppy pitkä oikein täysmiinus. Kiraa helpoks. Jatkuu 4 jarru. Haennyppy 1 lyhyt oikein eri. Ja pitkä vasen täys 2 osaa. 130. Haennyppy lyhyt oikein loiva 2. 2 ekaa tultiin kohtuun ok, mutta toi kolmonen niin se oli vähän ehkä märempää. Ja syheröisempää, niin siellä pikkasen jäin ehkä liikaa, mutta täytyy vaan terävöittää, ettei mitään. Ja yli oikea loiva, pitkä, lopussa yli. 4, haen nyppyvasen K, tiukka älä. Ja lyhyt oikea täys, 111. Harmitus päällä, kun Perkkula ajoin siellä vikalla. Ja vaan jarrutus risteykseen liian tarkalle ja ei pysähtynyt ja pinnattiin ja sammui auto vielä. Menihän siinä sitä rytmisekasin. Se vikapätkä oli aika liukas jo, olisi pitänyt malluttaa, mutta yritettiin nyt puskea ja nyt kävi noin. Tiukka sisästä. 5. Vasen täys 3. Lyhyt vasen täys 2. Pihaan maali oikee täys. No niin, mut kiitos tästä kaudesta. Se on kausi jo purkissa jo. Eilen oli ihan hyvä vauhti päällä ja tänäänkin tossa illan sun illatapäivää toi vikapätkä tuli selvästi. Mut se aamu, mikä oli kosteita, niin se oli vähän vaikee, että kausi nyt kuitenkin paketissa ja kaikkia kisataettu kaikesta huolimatta lävitse ja neljässä ja pisteissä. Ja tehän sen teikä ihan sitä on mitä haettiin. Vääriä ratkaisuja tässä kesäkaudella, niin se maksettiin siitä aika kova hinta, että niihin ei ole ensi kaudella on varaa, mutta täytyy vaan ensi vuonna yrittää terveellä.